Heipä hei ja pitkästä aikaa piin mässyperjantai. Tänään me kokeilemme tällaista uutta herkkua, eli mikä tämä on? Tupla double layer maple syrup, eli makeeta herkkua luvassa. Kenties, luultavasti. Mutta katsotaanpas, mitä tämä sisältää. Tämähän on maitosuklaata ja riisikrispiä, vahteran siirapin makuista toffeeta ja mantelinugaa täytettä. Ainekset, sokeria, gluoosisirappia, kaakaovoita, kasvirasvoja, palmuja, shea, täysmaitojauhetta, rasvatonta maitojauhetta, kaakaomassaa, riisikrokanttia, riisijauhoa, sokeria ja suolaa, manteleita, herranjauhetta maidosta, hydrosoituja maitoproteiineja. Minä rakastan maitoproteiinia etenkin, jos se on hydrosoitua, koska minä tiedän täsmälleen, mitä se tarkoittaa. Kyllä tiedän. Emulgointiaineita, suolaa, aromia, nostatusainetta, natriumvetykarbonaattia. Kuka ei rakasta natriumvetykarbonaattia? Saattaa sisältää hasselpähkinää, maitosuklaa sisältää kaakaovoin lisäksi muita kasvirasvoja. No, se sanottiin tuossa aikaisemminkin. Mutta miltäpä se maistuu muulta kuin kaikilta noilta ainesosilta semmoisenaan. Ravintosisältö muuten on, että tässä ei ole mitään muuta kuin epäterveellisiä asioita. Ja siitähän me tykkäämme, mutta miltä se maistuu? Ensimmäinen testi. Mä näin tänään ihan ekaa kertaa kaupassakin, että senkin puolesta tämä on minulle ihan uusi. Tältä se näyttää perinteiseltä tuplalta. Sisältä tuollainen koostumus on vähän erilainen kuin perinteisessä maitosuklaassa, ei kuin siis perinteisessä tuplassa, vähän pehmeämpää. Ja se on vähän makeampaa kuin ihan perinteinen tupla, mutta ei ihan niin paljon kuin ajattelin. Siinä on semmoinen vahterasiirapin, tai ylipäätään siirappimainen vivahde, mutta se ei ole liian vahva. Se ei mene ihan överiksi. Se on siis makeampi kuin normaali tupla. Ehkä, onko se turhan makee? Se on hyvin erilainen se niin kuin makuvivahde, mikä siinä on. Joten tämä on karkkimaisempi. Kun normaali tupla on vähän, siinä tulee vähän enemmän sitä pähkinäisyyttä ja ne riisimurot, mitä siinä on. Miksikäs sitä sanottiin? Oliko se riisikrispiä? Se maistuu ehkä vähän enemmän. Tässä se makea siirappimaisuus menee kaiken tämän yli, mutta ei huono. Tämä on ehkä vähän lapsekkaamman makunen siinä mielessä, että se menee niin kuin semmoiseen hyvin selkeään, makeaan makumaailmaan, jossa ei ole hirveästi vivahteita, mutta ei missään nimessä huono. Meneekö jatkoon? Ehkä voisin kuvitella, että joskus, mutta täytyy sanoa, että kun näitä tuplavariantteja on tullut viime aikoina enemmän ja enemmän, niin ei ole ehkä mun suosikki. Mun suosikki on se minttu. Minttu on aivan loistava. Ja joskus se lakritsi, mutta siinä on musta vähän liikaa lakritsiaromia. Mutta ihan ok. Meneekö jatkoon? Ehkä menee jatkoon. Joka tapauksessa tämä oli tuomio tänään. Seuraavalla kerralla jotain ihan muuta.